Hyvät lehdistön edustajat ja Jan pienenä kannettiin, että huikea näkötaloottelut takana ja onnittelut siitä voitosta Etan joukkueelle ja Jukalle valtavan paljon kiitoksia, että jälleen pystyttiin esittämään huikeata lentopallopeliä ja ne, jotka jää tänä päivänä kotiin, eivät kuinka paljon he tänään menee. Tämä oli todella huikeata. Vanhan tavan mukaan niin Olli aloittaa pelianalyysin ja Olli. Niin, se on aina déjà vu näiden sampopelien jälkeen. Ja väännetään niin helekkarista ja aika lailla samaa kaavaa muokkaat, vaikka me ollaan nostettu pelitasoa edellistämään kohtaamisesta niin muita joukkoja vastaan ihan huikeasti, niin oltiin kyllä tänään pitkät pätkät vaikeuksissa Sampo hyvän syötön kanssa ja tosi järkevän pelaamisen muutenkin, että jouttiin aika lailla kaikki kikat käyttää tänään ja on silti tosi tyytyväinen joukkueeseen, että kyllä tuota joukkuetta on aika vaikea tällä hetkellä voittaa. 9 peliä 8 voittoa. Sampo on vienyt meiltä 20 ja Valepa 3, mutta ei ole saanut pisteitä. Pitää olla 5 pinnaa vieressä reissulta, niin aina hyvä juttu. Kiitos. Jukka, ole. No joo, samaa kaavaa. Kyllä mä poikien taisteluytimeissä on oikeastaan, jos puhutaan ensimmäisen puolentoista erän jälkeen, niin tosi tyytyväinen, että se oli hyvä. Tietysti harmittaa tämmöisen jälkeen, että ja kaikki kyvyt ja kikat kyllä käytettiin tänä päivän pelissä meidänkin puolelta kyllä ja välillä näytti, että kaverin niska vähän taipusti siinä, mutta aina vaan tuli uudestaan peliin. Minun mielestä nähtiin kyllä huikeaa puolustuspelaamista tänä päivänä, että pitkää pallorallia oli ja harmitus on suuri sitten, että yksittäisiä aina voi joka erästä lähteä hakemaan, löytyy varmaan yksittäisiä tilanteita. Molemmin puolin löytyy ja yksittäiset pelaajat voi miettiä, mitä siellä sattuu niiden erien sisällä, mutta pelitaso oli hyvä. Me oltiin vaan tässä nyt, meille jää vaan vähän niin kuin luu käteen, että ei voi edes sanoa, että yksi piste tuntuu niin hyvältä tässä tilanteessa tuommoisen taistelun jälkeen, mutta ehkä se toivottavasti joskus tuntuu hyvältä, kun tämä runkosarja pelataan loppuun. No, kyllä varmaan se pistekin on hyvä. Kiitos paljon Jukka. Ja sitten lehdistön vuoroja, jos Tomi aloittaa täältä, niin kuin lähdetään sinun. Jukka, muistatko, milloin viimeksi ollut 157 hyökkäystä ei joukkueella peliä? Kohtalainen puolustaja taisi olla vastassa. Oli se, että ne 68-56 meni meidän puolustukset meni, se oltiin vähän niin kuin silleen, että meitä tässä pelin alkupuolta meitä se puolitoista erää, että tuli niin kovalla sykkeellä, että meillä oli ihan hyviä hyökkäyksiä, että puolusti tosi hyvin, että me oltiin silleen niin puutavalla siinä, että hyviä hyökkäyksiä, selkeästi irti olevia tilanteita, mitä hyökkäsivät, mutta meidän torjunta oli vähän silleen hapoteilta, oli vähän liian ajoissa, että me ei päästy niin puolustamaan. Meillä aika kauan meni, mutta tietynlainen rauhallisuus siihen torjuntapeliin ensin löydettiin ja sitten niin sitä puolustamiseen. Tietysti niin Aleksin tulo sitten pastariksi sitten oli varmaan semmoinen käänteen tekevä, että me saatiin tuo Eli sitten tuohon hyökkäysrintamaan mukaan sitten, että päästiin niin oikeasti hakemaan hyökkäyspisteitä. Miten se oli yllättävän pitkään meni ennen kuin saitte otetta tuohon saman hyökkäyksen sen pastarivaihdon jälkeen. Siinä ei kuitenkaan käytännössä 2 erää pelattiin, että Sampo ei pistänyt palloa kuin 2 tai 4 ja siitä huolimatta se kuoli. Niin joo. Niin oli 2 miehen torjuntaa joka ikistä pallossa. Jos on henkilökohtaisesti taitoa poltella käsistä kelloa sitä palloa ja niin upeasti silloin leikas ja Herrera kantoi sitä vastuuta. Minkä sille mahtaa. Toki olet ihan oikeassa, Sampo on tuommoista joukkoita aina vaikeita, että pystyy vaihtamaan passaria ja muuttaa täysin sen pelirytmi, että se on kuitenkin 2 ihan erityistä passaria. Kuitenkin se on pelaajalle hirveän hankala, että jos pallo on kuppitilanteessa tossa ja toinen passari heittää suihkun taakse ja toinen sitten isomman, niin ei se pelaajalle tule aivoihin se, minkälaisella askelilla sinne mennään. Se on tosi haastavaa. No niin, kallasti oleellisesti. Eipä muuta ei. Ja sieltä Harri. Pääsekää vaan nyt. Ei tässä Lehtilä. No niin. Kiitän.